soundcheck. Missähän me nyt ollaan, hei? Nyt me ollaan Korelassa, eli Kotkan Korelassa, ja istutaan täällä kahvipöydässä poikkeuksellisesti, eli ihan uusi formaatti taas on menossa, ja tultiin moikkaamaan Ollia tänne näin. No sano Olli, moi. No morjens, moi kaikille, terve. Joo, täällä on tällä mukavan oloinen Olli. Me ollaankin nyt ekaa kertaa niin kuin kylähaastattelussa, eikö niin? Juu, kyläluutina. Näin on, ja mitäs meillä oli sitten vissi aiheena, että miksi me tämä Olli ollaan, ollaan tullut Olli luokse sitten? Eli meillä on tänään aiheena semmoinen ihana matkusteluaihe, eli kun ihmiset lähtee talveksi pois Suomesta. Mm. Ja se on tosi yleistä. En löytänyt lukuja, että kuinka paljon niinku lähtee, mutta se niinku yleistyy vuosivuodelta niinku enemmän. Korona-ajan jälkeen varsinkin ihmiset on niinku lentää jo syksyllä muualle ja tulee sitten joskus kevät-kesällä takaisin. No niin, ja minne siellä Olli oot matkustellut? No vielä en nyt tällä kertaa taas tuonne Vung Tauhun Vietnamiin, tuossa on Saigonista 130 kilometriä. Että minä olen siellä ollut nyt vuodesta 2015 pois lukien korona, niin onko joka talvi siellä. Pukaan niin kuin lumitöitä pois. Wow. Niin Vietnami vaan. Vietnamissa, joo. Ja just itse asiassa TikTokista mulla tuli vastaan yksi sellainen. Siinä oli joku äijä, se on itse asiassa merikapteeni se mies, mutta nyt se seikkaili Vietnamissa. Onko se totta, että siellä hotellit voi olla vain $9 niin kuin yöltä? Kyllä, ja paljon vähemminkin. Että se on kato nytkin, kun me oltiin siellä homesteissa tuolla keskellä siellä Mekongin viidakkoon. Joo. Ja oliko se kolme taalaa? Herra jestas sentään. Se oli kiva sänky, suihku, pääsi uimaan sinne Mekongiin. Ja kaikki oli hienoa. Joo, ja toikin oli joku suurkaupunki, että $9, että jos se olisi niin kuin 10 euroa, niin kertaa 30, niin kuin, eikö se mitä nyt minä lasken väärin, eikö se 300 siis kuussa. Niin kuin, joo. Niin, joo. Eli vähemmän kuin vuokra Suomessa, niin voisi asua hotellissa. Se oli ihan hyvän näköinen. Ja se äijä oli niin kuin käynyt silleen, että $9, $20, $50, $100, että aivan, että siellä on sellaista. On. Kato, tämä munkin kortteri, missä minä olen monta vuotta ollut, niin se on 280, siihen kuuluu 2 kertaa viikossa siivous. Joo. Sitten katolla on toi uimaallas, mopoparkki on vartioitu, kaikki on siinä lähellä, ruokapaikat kaikki. Ja sitten siihen kuuluu olohuonekeittiö, makuuhuone, iso parveke. Oho. Ja sitten toi tietysti kylpyhuone. Joo. Ai siis viikossa vai kuukaudessa? Kuukaudessa. 280 kuukaudessa? Niin. Ja eikö se ollut ilmastointi? On ilmastointi. Siihen tulee tietysti päälle sähkölasku. Niin, se miten paljon porotat sitä kylmää ilmaa siitä koneesta, sen joudut maksaa vielä. No mitäs ne on suunnilleen sähkölaskut kuussa sitten? No se on semmoista 600 000-1 000 000, eli 40. Siinä saa jo aika paljon laulatella sitten ilmalämpöpumppuun viileänä. Ei se ole mitään. Niinku. Ja kato, kun siellä on se ilmasto on vielä tuonne niinku helmikuun loppuun asti. Se on niin hyvä, että ei tarvi paljon ilmalämpöpumppua, kun siihen kuumaan tai lämpöön tottuu. Niin, mutta sitten ennen sadekautta se tulee, se on semmoinen pätsi, että ei se vanha erkkikään mitenkään mene. Pakko olla siellä ilmastoinnissa. Joo, ja koska se sadekausi Vietnamissa alkaa? Se alkaa just siinä huhtikuun lopussa. Okay. Kestää tuonne, toi on vielä ensi kuun vielä sadekautta. Siellä voi hurrikaaneja, taifuuneja ja mitä ikinä tullakaan. Sateita kuitenkin. Sitten joulukuussa se hiljenee ja sitten alkaa se high season. Sitten on tasainen 25 ja aurinko paistaa. Wow, niin kuin, eli just silloin kun sä menet sinne, niin siellä on makeimmat jutut. Makeimmat, että mulla on monena vuotena ollut niin, että ei ole tullut pisaraakaan vettä 6 kuukautta. Se ei tietysti luonnon kannalta ollenkaan hyvä juttu, mutta että minun kannalta, kun ei mennyt sateeseen mennä niin sen takia sinne. Kuulostaa liian hyvä, mitäköhän munkin alkaa suunnitella. Mutta tuosta halusin palata siihen rahaan takaisin, koska niin kun suurin ongelma, mitä tuossa nyt luin pari juttua netistä, niin oli just siitä puhuttiin, että miten pääsee irti niin kun tästä Suomen kuluista, että niin kun tietyllä tavalla pystyy lähtemään sinne. Eli mitenkä sinä olet ratkaissut tämän ongelman niin kun, et sen talouden puolesta? No kaikki katos, kun nythän ei tarvitse
mökkiin jättää niin kuin asutulämpöä. Se voi laittaa, jos tämä mökki jää itsekseen, niin sitten se voi jättää niin kuin semmoiseen säilytyslämpöön 15 astetta. Sitten pystyy autot laittaa seisomaan, puhelinliittymät laittaa seisomaan. Kaikki tämmöiset, mitkä menee satoja taas satoja, kun minä laitan auto ja puhelimen seisomaan, niin mulla on kuukauden vuokrat säästetty. Niin. Eli ne on sillä jo niin hoidettu. Mm. Ja sitten niin siellä on eläminen on vaan niin edullista. Niin. Mm. Mutta toisaalta siellä ei sitten täytyy muistaa, että myöskään siellä ei ole kattoakaan. Siellä saa vaikka kivitalon niin päivässä niin hävitettyä, että jos sille päälle tulee. Mahdollista kyllä. Mm. Joo, Olli asuu tässä tosiaan tällaisessa paritalossa, että se selvennykseksi siitä, että mutta että kyllä tuo on niin, kuin niin mieletön halpaa, että niin kuin, wow. Niin katso, kun siinä on tämmöinen asenteellinen kysymys. Mm. Mie emme sinne lomalle, vaan mie muutan sinne puoleksi vuotta. Joo. Siinä on sitten heti tämä naksahtaa sille, että kun mie menen sinne, herran jumala, toihan maksaa euro 20 senttiä, ei mulla ole varaa, mie ajaa mopokaa kilometrin päähän, niin mie saan euroa. Niin, ja toi mopohan kuuluu tähän, niin kuin, tähän peliin, eli siellä vuokraat sen niin kuin koko talveksi, ja sulla oli kypärät siellä jo valmiina. On, ja on ajovarusteet, sitten on kaikki vilmauslaitteet, mopo saa kiinni, katoja, kypärää ja kaikkea sitten herää. Tehdään semmoisia ajopätkiä, kun ihmiset kauhistelevat, että se uskalla mennä sinne. Eihän tuonne mahu mitään, sinne vaan se kautta. Teet se YouTubeen nyt vai? Joo, ihan tuonne Facebookiin pistänyt niitä pikkupätkiä sinne. No niin. Välitykyttää kyllä jomakin sydäntä. Niin. Siis sen verran tästä pitää kertoa, että moottoripyörähän Ollilla on Suomessakin, eli ajetaan ympäri vuoden. Joo. Talvella vaan siirrytään sit siihen mopokulttuuriin, mutta se on sitäkin jännittävämpää. Minä olen ajanut ikäni moottoripyörällä, mutta se kertoo hyvin sitä Vietnamin kulttuuria, sitä liikennekulttuurista. Se, että mulla meni 2 talvea, kun minä opetin ajaa. Sitten minä en osannut, minä törmöilin siellä, minä en minä uskalla tuonne mennä. Minä menin vain joukon mukaan, niin hyvä, että en ollut saikoni siellä. Sitten yhtäkkiä mulla napsahti se. Se on semmoinen hallittu kaos. Yeah. Sitten minä ymmärsin, miten siellä mennään. Yeah. Menet vaan rauhallisesti, niin ne antaa tilaa. Yeah. Ei tarvitse pelkää. Mm. Vauhdit ei ole valtavia siellä. Niin. Joo, muissa kulttuurissa. Minä huomasin Etelä-Ranskassa, siellä ei käytetä vilkkuja kuin valoja. Minä vannon 3 autoa näin moottorit, kenellä oli konepelti tulessa. Niin sanoin kaverille, hei, look, fire. Oh, it's nothing. It's nothing. Joo, toisenlaista kulttuuria. Joka 3. autossa oli joku lommo jossain. Kaveri just meni siihen, mentiin kauppakeskukseen, ja sitten se törmäsi siihen betoniporsaaseen. Hei, what are you doing? Oh, it's nothing. Joo, siellä ei ole sillä autolla semmoista merkitystä. Että me on joskus kuullut silleen, että Pariisissakin on paras jättää vaihde vapaalle. Että siellä tulee joku tuppaa vähän sinne päin, tuppaa tänne päin, että saa mattomaan sen oman auton. No minkälaisia ihmisiä siellä on siellä Vietnamissa? Miten sinä olet ne heidänkaan pärjännyt? Aivan loistava. Siis jos verrataan Taimaalle porukoihin, niin taimaalaiset on sellaisia, ne hymyilee hirveästi ja on tekopyhiä vähän näin. Mutta vietnamilaiset on juroi vähän niin kuin suomalainen. Katsoo silmäkulma, mikä toi jätkä, mitä sä mulle puhut. Mutta sitten niiden ihmisten kanssa, kun pääsee ystäväksi, niin ne on aivan loistava porukka. Siis ne on niin loistavaa. Mulla on siellä paljon niin kuin ihan paikallisia vietnamilaisia ystäviä. Ne on niin avuliaita ja ystävällisiä ja apureita, ne niistä tulee perheen niin tavallaan, se Vietnamin perhe. Joo, okei. Ne auttaa joka paikassa. Joo, mulla on just sieltä Etelä-Ranskassa toisenlaista, mutta toisaalta mä tykkäsin, kun en osannut yhtään puhua kieltä ja muuten sitten menen ne baariin. Mun ei tarvitse jutella kenenkään kanssa, kuka edes haluaa jutella mukaan, että sitten sai olla vähän niin kuin tapettina seinässä, kun niin katsella vaan ja niin kuin tolleen. Mitä sun suhde? Haluaisit siellä lähteä jonneen ulkomaille? Ehdottomasti, jos olisi mahdollista, niin muuttaisin. Ja varmaan sitten niin kuin ajan myötä niin hommaan asiat niin, että pystyn sitten osa vuotta olemaankin tuolle. Mutta Tollin naapuri. Yläpuolelle sen osa vaiheessa luimaa. Joo. Mutta siehän kerroit myöskin sitten, että siellä on myöskin aika paljon suomalaisia. Oi! Katso, siellä on semmoisia kavereita, jotka ne on jo 15-20 vuotta sitten mennyt sinne, kun Bunta oli vielä semmoinen hiekka tietä siellä tälleen. Ne on nyt perusporukkaa. Joo. Ja
ne on rakentaneet sinne aikana ennen minun aikaa, kun minä menin sinne 2015 ekan kerran. Niin ne on rakentanut noin, siellä on suomalainen sauna, luonnollisesti. Kolmikerroksinen omakotitalo, jossa on alakerroksessa sauna. Keskikerroksessa on sitten toi grillit ja keittiöt ja ylhäällä on sitten drinksu ja sitten aurinko laskee sinne Vietnamin mereen siellä. Just niin kuin itäänpäin on näyttä. Niin kuin. Ja joka lauantai meillä on sauna. Ja sitten grilli kuumana siinä ja savustetaan, mitä sitten savustetaan siellä, jotain kalaa useimmiten. Ja kabanossi. Aika vähän nykyään, että melkein niin kuin kalaa ja katkaa, kun siellä on niin kuin silleen hullusti, että tuore katkarapu on halvempaa kuin kabanossi. se on siis ihan oikeasti, että niin kuin, se on halpaa, lobsterikin on halpaa kuin saippua, jos vertaa näihin Suomen hintoihin. Siellä on jopa joskus varaa syökin. Kerran minä ostin 4 hummeria, niin maksoiko se, mitä se oli, 2,5 miljoonaa, niin se oli niin kuin vajaa 100 ja ne oli niin kuin semmoisia yli 1,5 kilon hummereita. Moldovin jötikä. Me itse ne valmistin sitten ja syötiin porukalle. Eli tuossahan tulee jo aika paljon todeta, että se on niinku edullista, siellä on mukavia ihmisiä ja ilmasto on niinku miellyttävä. Että siinähän sitten varmaan niitä syitä on, miksi lähteä. Kyllä, ja sitten tämä on aika mukava, kun siellä on sitten semmoinen just se Suomi-yhteisö. Mm. Siellä on 3 kaveria asuu ympäri vuoden koko ajan. Ja. He on naimisissa siellä ja heillä on niinku elämä. Siellä on kaikkinensa, että Suomessa ei kuin sukulaiset. Mutta sitten meitä tulee talvipakolaisia noin 20 ihmistä. Sitten ollaan puoli vuotta siellä. Okay. Ja meistä on tullut kavereja sitten monena talvena. Sitten me tehdään moottoripyöräreissuja, porukkaa niin kuin yhdessä. Wow. Ihmetellään siellä kaikkea muutakin. Käydään tappelemassa apinoiden kautta. Vuorella. Kyllä meinaa varastaa teidän hummeri. Niin meinaa. Jo. Kaverin kaljan meinaa. Se puri sitten. Pahinta. Ruukki. Kaverin kaljaa ei oteta. Säätönumero 1. Älkää koske. Mennään sitten siihen, mitä sinä teet siellä niinku päivisin. Eli kun sinä sanoit, että sinä muutat sinne, että sinä et niinku mene lomalle. Eli mikä sinä näet niinku ne erot siinä? No, tavallaan katos, minä hyppään aamulla herään, juon kupin kahvia. Sitten minä painelen tonne salille, riehun rautojen kanssa sieltä tunnista 2, töm töm töm. Sitten on vielä sen verran aamu, minä lähden rannalla kävelen 10-15 kilsaa edes takaisin ilman kenki. Tsuk tsuk hiekalla katoja. Mm. Jalkahoitokaupan. On kuin vauvan pyllykätä. Sitten himaa ja päivän ensimmäinen poo päähän ja suihkuu ja sitten se onkin päiväunen aika. Joo, totta kai. Päivikset ihan on niin joo. Ihan niin kuin Suomessa. Ensimmäisen päiväunen aika. Niin. Johan siinä on painettu. Tuossa on pian lupaus, että sieltä on toisetkin päiväunet tulla vielä. On, kyllä ne tulee. Siellä on siis se kiireetön, ehkä vähän voisi sanoa, tarkoitukset on ajankulu, niin kuin ei, siinä vaan nuokutaan ja joskus keksitään sitten jotakin toimeen, mutta aika semmoista rauhallista se on. Joo, ja kuulostaa hyvältä ja sitten sellaisella telläkeläisen elämä, että eihän silloin pitäisi suorittaa, niin kuin, että se ottaa nauttia elämästä eikä suorittaa. Niin ja sitten on tämä, että jos haluaa nauttia sen ton oluen, sirpakan, niin se on muuten juomahuuto, kun on kippis Suomessa, niin Vietnamissa on Mot hai bai, joo! Kuulostaa hyvältä, toi pitää oppia sekin aina. Pitää kelata tää sit aina, jos menee sinne. Harjoitella toi sitten, kyllä. Hei, mitäs muuta sul tulee mieleen, Vessu, tosta noin? Mie en tiedä. Minusta tässä nyt on aika hyvin keskusteltu tässä. Me voidaan vaikka pitää pieni tauko ja katsotaan, mitä jutellaan sitten, eikö? Joo, sopii hyvin, Taukopaikka. Nyt on
Mitäs meillä oli tarjota? Siellä vissiin toi Tolli meille tarjoille, mutta siellä kai taisi... Vähän suklaakakkuja ja nukan jäätelöä tolleen palanpainikkeeksi kahville ja teille. No mulle teetä ja noille kahvi ja oli hyvää ja kiitos vaan. Ja tästä jatketaan sitten nyt tästä aiheesta Ollin kanssa siitä vietnamijutusta ja muusta. Ja se vähän tuosta jostain terveydenhuoltojutusta tuosta vähän niin kuin sivuun puhuttiin, että millainen se terveydenhuolto siellä on? Siellä on terveydenhuolto on niin kuin länsimaisella tasolla ja esimerkiksi niin kuin mulla niin kuin kävin tietyissä vaivoissa, niin julkisessa terveydenhuollossa Vietnamin keskus siellä keskussairaalassa se sai maailman parhainta hoitoa. Ja paikallisen tason mukaan ne maksoi paljon, mutta mullahan ei ollut kuin 100 euroa, niin sehän oli ihan niin kuin ilmaa. Niin. Ja sitten mikä siellä on, niin hammashoito on ihan ilmaista. Mulla on tytär on hammaslääkäri, niin se sanoi, että mulle tuli 10 siltaa tänne näin yläpuolelle, niin sanoi, että tiedät siis, että sulla tuli 25 000 maksaa sillä ja sitten työ vasta päälle. Niin siellä on kannattaa katsoa sitten tavallaan säästää, no miten se nyt laskee, mutta että niin. Kun hoitaa nyt siellä niin kun kalut kuntoon, niin säästää valtaisesti. Maksoiko se julkinen, miten sinä pääsit sinne julkiselle? Niin kuin? Minä vaan marssin sinne ja sanoin, että nyt on ringo kipeä. Ringo tarvii hoitoa. Aivan. No, mutta se on hieno juttu, että se toimii siellä, koska tämä varmaan mietityttää montaan kuulijaa. Niin kun, että... No ihan varmasti. Niin. Mitä siellä muuta niin kun asioita tämmöisiä, niin kun, se on hyvä asia siellä, mutta onko jotain, mikä niin kun painottuisi sitten taas sinne niin kun Suomeen verrattuna, mikä ei ole niin positiivista? No siellä on siis köyhyys, siellä on siis ääretön köyhyys. Siellä on niin kuin melko siellä Maseratilla jengi ajelee, mutta sitten siellä on taas ihmisiä, joilla ei ole yhtään mitään. Että ekspattijoukko ollaan kato kerätty, minä nyt on vielä ehtinyt siihen porukkaan mukaan, mutta ollaan kerätty riisiä, kaikki mitä tarveaineita niin kuin näille. Ja sitten on porukalla menty iso lauto sinne köyhien alueelle ja jaettu samarialaistyötä vähän. Niin kuin. Jaettu ne riisit ja muut sinne niille köyhimmille ja vähän vaatteitakin ollaan ostettu niille ja tämmöistä. Mikä on sitten, en mä tiedä auttaako se mitään, mutta tulee ainakin hyvä mieli itse. Niin. Kyllä se varmaan auttaa niitä henkilöitä, ketkä ne saa. Että se on tietysti pisarasuossa, mutta monta pisaren sehän on silloin jo joki ja Kotson järvi. Joo, se on totta ja se on mukava olla mukana semmoisessa, kun meillä oli katos tuossa, siellä ei ole sosiaalihuolto, ei minkään muotoa. Siis valtio ei pidä mistään, millään muotoa kenestäkään, se on perhe. Joka on sun sosiaaliturva. Sen takia siellä on ihan valtavia sukuja, kun siellä ei ole nimillä enää sedät ja tädit. Siellä on täti numero 45, setäti numero 30. Sillä tavalla ne jäsentelee, kun ne on aivan kamalat ne suvut. Mutta se suku on se verkosto, joka on heidän sosiaaliturva. Siellä pidetään vanhuksista, ne vaan on siinä, ne niin kuin kuolemansa asti ne huolettaa. Joo, toi on tavallaan hienoa ja tavallaan kauheita näin suomalaiset tänne silleen, että jos ollaan oikein paska suku, pitäisi niiden apua. Niin, joutuisi mielistelemään niitä koko elämänsä, vaikka sä olet vittu kun kuvallista. En saa sanoa, anteeksi. Toisaalta se on niin kuin tavallaan tavattoman hellyttävä, koska mielään sen Suomen vanhan agraarikulttuurin. Jossa vanhemmat oli pellolla ja navetassa. Isovanhemmat oli lapsenlapsien kanssa, siellä tuvassa tekivät ruokaa ja niillä oli sitten ne syytinkin, mitä ne sai niitä jauhoja ja muita. Niin. Mutta sillä tavalla myös perinteet menivät aina yhden sukupolven yli, eli ne kesti ja ne ei hävinnyt. Tänään tungetaan vanhukset vanhainkoteihin. Nuoret menee töihin ja lapset on sitten lastentarhassa. Ei ole tämmöistä jatkumoa enää. Kaikki ollaan itsekseen. Eikä suvut myöskään pidä toisistaan huolta. Samalla tavalla niin kuin just Vietnamista puhutaan. Ei Suomessa enää ole semmoista kulttuuria. Ei ole. Se niin kuin tuo helvetin lämmittävän tunteen, kun katsoo, kuinka ne pitää toisistaan huolta. Se on jotenkin kadehdittava.
Siinä pitäisi tässä tämänkin yhteiskunnan päästä takaisinpäin vähän siinä asiassa. No, ei kuulosta huonolta, että pidetään toisesta huolta, mutta se on hieno ajatus. Mitäs tuollainen sitten, kun olen katsonut vissiin liikaa toimintajännäristä, Jason Statham, I blame you. Että mitäs tuo rikollisuus on muu, että onko se mitenkään siellä näkyvissä, missä siellä käyt? Ei näy. Toki minä olin kovin hämmästynyt, kun ei näkynyt, kun niitä ruskea paitaisia moottoripyöräpoliisi, eli liikenne, GSTT, mitä ne oli, pampunkaan menivät siellä. Mä ajattelin, missä perkkuleissa nämä lääkärit, nämä ei ollut poliisossa. Ne on kaikki siviilivaatteissa. Okay, siellä on ihan perkkuleesti poliiseja, mutta ne on siellä ihmisten joukossa, kattelee kahvilla, istuu ja tutkii ja seurailee niitä rosvopäälliköitä siellä sitten. Nyt kun on ihmisellä koti, niin se on hämmästyttävää. Ne on kuin linnoja. Siellä on natolankaa jumaan kieritelty koko talo ympäri. Siellä on rikollisuutta, joka tulee tietysti tästä rikkauden ja köyhyyden rajan, kun ei ole se epätasapaino. Kyllä. Niin, se tällainen semmoisessa yhteiskunnassa, jossa ei ole keskiluokkaa, niin on tämä ongelma. Mun kohtaan, mulla ei ole mitään ollut semmoisia, että olisi osattu tai mitään. Onkohan siellä mitään mafiaa tai tämmöistä korruptio? Korruptio varmaan siellä löytyy siitäkin maasta aika kova. Mutta en usko. Uskallat se kertoo. Meillä on vain 20 kuulijaa. Ne välitä eteenpäin. Kerro me kummin. Mullahan on tämmöinen mahdollisuus semmoiseen mafiakuningattareen tutustua siellä. Jolla oli oma jengi ja se oli huima mummo, kato sen kanssa, kun mentiin jonnekin yö, niin ohi jonon, kaikki pokkureille, sitten tuli kauhean vako, tietsä, käveltiin vaan, likka meni edelleen. Mä tiedän, se on se, niin tuskin se sitten oli sen, mutta tällä on siellä, se on tietysti joka yhteiskunnassa. Täällä ne on jossain rakennuspuolella, missä politiikassa. Niin, mutta Suomessa ei näy sillä tavalla. Rakenteellinen. S-ryhmä. Rakenteellinen korruptio on ihan mahdoton. Suomessakin, että mites se oli nyt tää viimeinen, katos tää nuuskamuikkunen, tää nikotiinipussi, kuin sattukaa Pietarsaarella. Oikein laki muutettiin, että voisikohan tässä olla jotain. Joo, näin on. Hyvä. Terveisiä nuuskamuikkuselle. Joo, ja kahvintuottaja maamme tässä, kun kahvi otin, se kerroit vähän siitä. Joo, se on Vietnamon. Hävettää oikein, kun minä sinne ensimmäistä kertaa menin ja pohdin siinä pakkaissa, niin pitäisiköhän minun ottaa kahvia mukaan. Suomalaista. Sitten minulla, no en ottanut, kato, mutta sitten minut vietiin ihan ensimmäisenä iltana sitten sinne suomalaiseen saunaan. Ja mutta se, että se on kolmanneksi suurin kahvintuottaja maa, yllättävä tieto. Joo, ja Olli näyttikin meille tuollaisen vietnamilaisen kahvin tekosysteemi. Mitkäs ne oli se jääkahvi, jossa toinen oli? Joo, se on toi Café Suadää on jääkahvi ja Café Dää on sitten musta kahvi. Ettäs tiedätte sitten. Voitte sitten tilata. Osaatte tulla heti lentoasemaan. Kyllä, kyllä. No, ja kalja on halpa ja hyvältä kuulostaa. On. Niin olisiko tässä alkaa pari ajanalun niin, tuossa noin? Niin, no sen verran nyt haluan kysyä, että milloin sinä lähet sinne? Kuun viimeinen päivä lennän. Mä olen ensimmäinen päivä marraskuuta siellä Saigonissa. Joo. Iltapäivällä siitä minä otan sitten noin limusiinitaksin, semmoinen missä on niin 6 paikkaa. Ja pam, sillä sitten. Siellä on silleen hauska se liikenne, että 130 kilsaa on Saigonin lentokentältä Vung-Tauhun. Arvatkaas paljon siinä menee ja aikaa sillä autolla. 130 kilsaa. Sama kuin tästä. Niin tästä menisi sellainen puolitoista tuntia maksimissaan. No, mitä me arvataan? Kyllä minä sanoisin, että jos se sit sun videoiden perusteella, niin olisiko 4 tuntia mitään? Aika lähellä. 4,5 tuntia. Uskomaton. Minä ajattelin, että jos ne ajaa niin hurjasti, 40 minuuttia. Ne ajaa kuin reikä päässä siellä ihan oikeasti. Mutta silti 4 tuntia. Kannattaa aina miettiä, että jos kannattaako mennä hoamailla vai meneekö honttivulla. Kato, kun hoamain kuskit on ihan ne vetävin mieltä. Ja
ne ajaa, niin kuin kaasu, niillä on kaasu täysin tai sitten jarru täysin, että ei ole mitään väistöä. Mitäs nämä nimet on, niin mitä ne tarkoittaa? Ne on just niitä limosiinitaksifirmoja, okay, jotka ajaa tätä joo. väliä siellä, joo. Just. Siellä niin kuin negatiivisella puolella sitten taas tuota, voisi sanoa sen alkoholin halpuus tuo sitten semmoista vähän elämän syrjää. Joo, okei. Okay, siellä on katsossa näitä, Australiasta on paljon väliä. Okei, okay, ja se niin kuin länkkäreiden mukaan. Joo, ja ne vetää aamustilta. Joo, että. Vanhat ukot maahan pystyisi painamaan siellä, että nytkin viimeksi kun läksin, niin minä oottelin autoa, siinä oli lähdössä pois sieltä, niin iso aussi kaatui siihen, kato bum, kuoli siihen. Herran Jumala. Joo, kato, kuuma ilmanala, kaljaa hirveästi ja se toi vanhoi ukko. Se onneksi se ei maksa mitään. Potka pullo on euron. Joo. Toi on just niin jännä mun mielestä toi alkoholi silleen, että oma kokemus, niin kuin jostain, vaikka minäkin en tykkää rakastan kaljaa silleen, mutta me kun menin Etelä-Ranskaan, niin aluksi niin hullautui, miten halpaa to. Sitten huomasin, että emme ostaisi sitten halpaa kaljaa, me ostan Heinekenia ja juon saman verran kuin ennenkin. Että minusta tuntuu, että ne, kellä on se ongelma, niin se vaan pahenee siellä, jos on oikea ongelma. Niin kuin. Kyllä se näin on, että minä olen aina sanonut, mitä, että vaikka siellä juoksisit kuinka nopeasti, niin päätäsi et pääse pakoon. Mm. Eli jos sulla on joku ongelma, niin älä lähde karkuun sitä, vaan kohtaa se siinä kohdallaan. Niin. Varsinkin noissa maissa, että kun se on yötä myöten ravintola, tai siellä on nämä muovituolibaarit, niin nehän on just niin kauan aika auki, kun se ei yksä tullut kaljaa. Että aamulla sitten alkaa ihmettelee, kun hikivalo, mitä tässä on, ja aurinko vastaan. Niin, just joo, kyllä se on viina on viisasten juoma. Ja kauan se nyt meinaa tuolla, koska se tulet takaisin? No minä on 6 kuukautta, katos, kun siinä on semmoinen mielenkiintoinen juttu, että Suomen valtio pitää omistaan hirveän hyvän huolen. Eli jos minä olisin yli 6 kuukautta, niin toi eläke. Kela veisi multa kaikki kortit. Ja sitten minulla ei olisi kato matkavakuutus ja kaikki tämmöisiä juttuja. Mm. Alle 6 kuukautta. Ja 6 kuukautta minä olen pari päivää alle 6 kuukautta. Minä muistan, ja kun minä mietin sitä, että jos sinne Etelä-Ranskaan jää, niin sitten minä katsoin niitä sääntöjä. Ahaa, enpä sinäkään, että 6 kuukautta ja pakko tulla pois. Näin, se on vähän sellainen hullu, että kun minä olen joskus sanonut, että mikäli, minä veisin polkupyörällä Kelakortin Kelaa, palauttaisin sen takaisin, jos sillä saisi ostettua sen, että ei tarvitsisi maksaa veroja. Että minä tarkoitan sitä, että muuttaisin kokonaan huitsin nevanaa täältä. En olisi kuluttamassa tämän yhteiskunnan palveluita millään tasolla. Vaan jos tulisin tänne, niin mulla olisi manuat matkavakuutukset kaikki. Ei se silleen mene. No just sitä mietin nyt, kun on ollut just juttu, kun tämä nykyinen ihana hallitus on tehnyt näitä. Eihän ennenkään saanut olla 6 kuukautta. Miksi nyt joutuu palaamaan sieltä Portugalista ja Espanjasta takaisin, tietsiä? No katos, kun tässähän on nyt tämä, sehän oli se Akilleen kantapää, kun nämä lähti nämä vuorineuvokset. Okei. Okay. Kun miehen voi käsittää, että äijällä on, niin kuin voi olla jollain vuorineuvoksella 100 000 euroa kuukaudessa eläke. Niin. Siis se on siis, miksei Suomessa ole eläke katto? Niin. Suomessa ei ole kuin 2 muuta maata EU sisällä, kellä ei ole eläkekattoa. Ja eläketulo niin kuin kattoo. Mie en ymmärrä tätä, ketä siinä suojellaan, että... Niin kuin joku, tämä mun vastaväittelijäkin siellä, niin se saa 40 000 euroa. Niin. Kuukausi. Joo. Jeesus. Onhan se silleen, että me on sitä mieltä, että jos on joku niin kuin, voi vähän palkita yhteiskunnassa, jos on vähän parempi, tehdä kukaan jumalauta 40 000 kertaa parempi, niin. Joku toinen sallana. Ei todellakaan. Tämä äijä, kenestä me emme voi nimeä sanoa, me joudun vielä oikeudellisiin juttuihin. Kaikki, jotka minun tunteeni tietää, ketkä kenestä me puhun, mutta että äijällä oli 3 miljoonan palkka. Ja sitten yhtiö maksoi vielä 3 miljoonaa lisäeläkettä vuodessa. 6 miljoonaa. Joo. Että niin jotain suhteellisuuden tajunnaista niin pitäisi olla. Että on hyvä, jos palkitaan jostain, että on vähän parempi jossain, mutta kukaan ei ole niin miljoona kertaa parempi kuin toinen. Niin paljon enemmän se nättiä. Niin menkää saatana kantaa sementtisäkkiin Raksalle, että miljonäärit viikoksi. Niin. Sitten tiedät, että kuinka paljon enemmän olevina olette tehneet. Tämä on niin totta, kun semmoinen... elämäprofessori tai työelämäprofessori tai pitkä äijä, mikä se oli, piti meille tuon luennon kerran, kun oli
60-luvulla oli tehtaanjohtajan palkka oli about 20 kertainen siihen rivimiehen palkkaan. Joo, mutta se on vähän jo kohtuullisempi. Niin silloin oli niin kohtuullisesti tälle, mutta tänä päivänä jonkun, vaikkapa joku valtionyhtiö tai joku muu kone tai joku muu, niin tavan rivityöntekijä, niin se on 20,000 kertainen se palkka. Ja siinä on nyt jotain jossain mennyt vähän Se ei ole enää kohtuullista. Tuossa oli niin omituinen, mikä tuli vastaan, että kun amerikkalaiset kysyttiin, kun siellähän on nyt nämä keskiluokka niin tipahti, sitten kysyttiin, että tavallisilta amerikkalaisilta, mitä luulette niin tällaisella pölkkyjanalla, että jos laitatte köyhimmät tähän ja sitten rikkaimmat tähän, niin mikä, niin oli sellainen niin vähän niin nouseva sellainen. Mm-hmm. Paskan marjat, se totuus on se, että ne köyhimmät edes mahdollisivat siihen saatanan viivastolle, niin isolla piti tehdä monta uutta viivastua, kun ne, niiden isot palkit ei mahtu siihen viivastolle. Ne on niin, niin triljoona kertaa rikkaat, niin, että sinne mitään tolkkaa. Se on mulle suuri järkytys oli semmoinen, että 3% ihmisistä maailmassa omistaa 97% omaisuudesta. Joo. Niin tää nyt me ollaan onnellisia, kun me saadaan 2 000 kuussa, niin kiva, me pääsen baariin kerran viikossa. No, ei se ole, kyllä tämä on niin väärin. Ja sitten jos joku haluaa löytää sitten jonkun keitaan, että menee Vietnamiin, että saisi olla siellä vähän halvemmin, niin eipä sanneta sulle. Ei, kun niskavilluisi takaisin. Ja samalla kipataan lisää rahaa niille rikkaille. No totta, tämä on just tämä näin, niin kuin nyt kun, me en ymmärrä, kun kyllä se on köyhän näkökannalta sillä tavalla, että kun rahaa kannetaan, minä en ymmärrä, mikä siinä on niin kuin tuolla oikeistolla on se, että kun ne antaa kelamaksuja ja kaikki tukea tuonne yksityiselle puolelle. Nyt ei sen enempää politiikka. Niin. Pitää muistaa, että ketkä omistaa ne noi lääkärikeskukset. Ne on australialaiset, amerikkalaiset. Niistä jää euron Suomeen rahaa. Ne menee toivottona viedään pois. Joo, se oli hirveätä se noiden vanhusten huollon yksityistäminen. Se oli ihan järjetöntä. Joku se on bisnesluokan. Maksat sitten 14 euroa, jos haluat leivän kannikan. Ja joku vessapaperi oli, mitä se on. Jos se asennetaan, niin se oli 20 tai 18 euroa. Tai jotain, se oli ihan niin älytöntä. On asioita, joita ei saa Suomessa. Niin valtiossa ei saa yksityistää, eikä laittaa liikelaitokseksi. On posti, jäänmurto, valtion rautatiet, sitten vesi, armeija, ja no ton voisi kyllä ton eduskunnan, kyllä pilkkarit tekisi sen nyt. Mutta tällaiset perushommat, niin siihen ei kapitalismin korjaavat nämä, kun ne sanoo, kyllä markkina korjaa apua. Mitä kävi sähkölle nyt, kun se annettiin karulat ja muut perkeleet? Niin. Auta armias, jos ne myy noi meidän vedet. Joo, niin sitä hän on tekemässä nyt. Niin on. Mie en ymmärrä, kun ne nyt selittää niin kuin sitä parhain päin. Vähän samalla tavalla kuin karunaa. Just sama. Meillä on sellaiset mekanismit, että me kyllä pystymme kateaine. Ei, no niin, hyvä. Meillä kaikki lotsa sua nyt pullot. Meni matkailuohjelmat perkeleet. Yhden asian haluan vielä palata tähän matkailuaiheeseen. Pojat, rauhoittukaa. No niin. Hyvä, palataan ruotuun. Eli jotain sulla varmaan tulee niin kuin ikävä Suomessa, niin mikä se on? No jos sit kataista. ja Esko Aho mieleen, mutta onhan se tietty, no perhe, ihan ne päällimmäisen, lapsenlapset. Ja se on niin kuin ilman muuta, sitten on kauhean, mutta nykyään on silleen helpompaa, kun on nämä näköradiot ja tämmöiset, että pystyy. Mutta siihen ei koskaan korvaa sitä kosketusta. Ei se ole sama asia. Niin, sitä kosketusta. Ei, ja saa ottaa syliin. Niin, ja sitten vieruleikitkin on voinut olla. Ne ollenkaan. Ja saa kakkasakseihin otettua poikia. Lapsia, lapsenlapsia, mielenkiin. Se on se suurin varmaan. Sitten on tietysti tulee ystävät. Ja sitten taas talven mentyä, niin Suomen kesä. On, Suomen kesä. Mien niin kuin pois olisi siitä kesästä sitten kukkaan. Niin. Tämä on kyllä niin hienoa, kun linnat tulee taas ja lehdet alkaa. Niin kuin justi Anakaan tuossa
Milloin se tänä keväänä? Nyt pitää muistaa, kato kuin hienon tuoreen vihreitä. Eiläks me kävennä on niin. Ei oli Lehet tippuu ja niin kuin vettä sataa, niin on vähän eri olotila sitten. Vaahteralle, sille lehtiläjä. No sieltä enää kohti niitä, kun se oli ihan tuota pikaa siellä vielä. No mutta hei, eiköhän tästä meille puoli tuntia tavaraa tullut, niin tota... Kiitos oikein paljon, Olli. Kiitos, kiva kun tulitte. Joo. Mukava jutskata. Hyvä, kiitos Jaana, kiitos Mä, kiitos kaikki, kiitos. Pelkää kiitosta, no. Mutta kiitos kun saatiin tulla. Tämä oli tosi hienoa, hyvä juttu. Oli mukava tulla, sai kertoa kaikki juttu. Paljon jäi tarinaa, sai varmasti. Hyvä, vielä toinen kerta siitä. Ottakaa, kun minä pääsen ihmis juttuihin. Niin... Ai itse haluan kuulla. Mutta millainen sensu? Olli on merimies, niitä juttuja. Muuten odotelleseksi. Tässä on pian lupaus jo tullut. Joo, minä lupaan. Wow, yes, tarinoita riittää, kyllä. Hyvä. No niin, me sanotaan täältä moi sitten kaikki. Hei, ponassukat. Heippa. Moikka.